Tervetuloa uuteen videoon. Tänään sitten tehdään cupcake, eli muffinsia. Mennään katsoa suoraan, että mitä aineksia oikein siihen tarvitaan. Eli mulla on 3 kuppia vehnäjauhoa, sitten mulla on 2 kuppia sokeria, 1 kuppi maitoa, 1 kuppi ruokakermaa, eli noin 2 dl. Mä käytän sen kokonaan. Ja sitten... Sitten mulla on 2 kuppia öljyä, sitten 2 ruokalusikallista leivinjauhetta ja 2 ruokalusikallista vaniliinisokeria. Sorry. Sitten mulla on 4 kananmunaa. Ja ihan aluksi mulla on kans täällä niinku kaakaojauhetta, koska mä teen niinku vaaleita ja tumman suklaa. Sitten mulla on maitosuklaa, tässä niinku leikkasin tällaiseksi, koska mä vielä aion koristella ton muffinsin. Joo, sit mä hain tämmösen ison kulhon, koska tää on niinku vähän iso määrä. Mä aion tehdä niinku iso määrän. Ja mä oon tehnyt semmosen videon kanssa, niinku, jossa mä oon tehnyt pieniä määriä vähän, en puolet tästä aineksista. Niin jos te haluatte pieniä määriä, niin voitte mennä tämän videon jälkeen katsoa sen toisen videon. Joko? Ja sitten, ihan aluksi, mä pistän 3 vehnäjauhoa. Eli 3 kuppia vehnäjauhoa tähän näin. Ja tietenkin ennen kuin mä aloitan tekemään, niin mä pistin ton uunin 200 asteeseen. Sitten vehnäjauhon päälle pistän 2 kuppia sokeria. Sitten 2 ruokalusikallista leivinjauhetta ja 2 ruokalusikallista vaniliinisokeria pistän näin. Ja sitten nämä ainekset sekoitan yhteen. Kuivat aineet vain keskenään. Eli periaatteessa mä en pistänyt mitään muuta vielä, tai ton kaakaojauheen kanssa en ole vielä pistänyt. Ja tietenkin mä sekoitan hyvin ainekset. Ja sitten sen jälkeen 2 kuppia öljyä. Ja siinä sitten toinen. Sen jälkeen 1 kuppi maitoa. Ja sitten se 1 kuppi ruokakermaa tai 2 dl ruokakermaa. Ja sitä kuppia, mitä sä käytät, niin käytä sitä aina. Eli älä vaihtele niinku kuppien kokoa. Ja sitten mä rikon vielä ne 4 kananmunaa tänne päälle. Ja mä tietenkin sekoitan sitten kaikki yhteen. Eli en pistä niinku öljyä, sitten sekoitan ja vielä öljyä, sitten sekoitan ja en tee näin. Sitten mä sekoitan vielä kaikki yhteen. Siinä on sitten 2. kananmuna. Ja siinä on sitten 4. kananmuna, eli viimeinen. Noin. Ja nytten mä vasta sekoitan. Eli sitten kun mä oon pistänyt kaikki nämä nestemäiset aineet, sit mä vasta sekoitan. Ja tietenkin sekoittaminen tapahtuu niinku ylös alasin, että ei tule mitään niinku palleroita tai jotain sinne päin sinne. Että staikina muutenkin pitää olla tasaista. Ja mä pitin sitä kulhoa just tällä tavalla ja sekoitan tälleen. Ylös alasen. Sen jälkeen, kun mä oon sekoittanut, taikina kuuluu olla just tämän kokonainen, eli ei ihan semmoista vetistä, eikä ihan semmoista hirveän paksua kiinteistä. Tämän kokonainen, ja tälleen se pitää olla just hyvä. Sitten sen jälkeen mulla on tämmönen muffinsvoke ja pistin tämän muffinsiin paperin. Sen jälkeen tietenkin mä en pysty kaataa tuosta lautasesta, niin mä otin tämmösen ja pistän. Noin puoleen väliin. Just tällä tavalla. Sitten sen jälkeen, kun mä oon pistänyt tähän kaikkiin, sitten mulla on tää suklaa.
Eli nyt mä pistän sen päälle. Jos sä haluat päälle, niin sä voit ottaa niinku tämmösen kulhon, jonkun pikkukulhon. Sit sä otat puolet tästä taikinasta, joko siihen kulhoon. Sit pistät puolet suklaata ja sitten sekoitat kaikki yhteen. Niin siitä muffinsin sisältä ja päältä on niinku suklaata. Mut nyt mä vaan haluan pistää tältä päältä. Eli jos haluat sieltä sisältä kans, että siinä on sitä suklaata, niin voit sekoittaa vähän taikinaa suklaan mukaan. Ja siinä sitten on. Mutta nyt mä pistän tämän suklaan just tällä tavalla näin, ihan päälle vaan. Ja periaatteessa siitä, kun se on niinku tullut uunista, niin siellä sisällä saattaa olla pikkusen suklaata. Ja sitten tuo suklaa ei niinku sula ihan kokonaan uunissa. Noin. Sen jälkeen mä pistin sen toiseen 200 asteeseen 15 minuuttia. Ja sitten tässä on toinen vuoka. Ja nyt mä alan tekemään kaakaojauhe. Siis tuohon päälle noin. Eli en enää tee valkosta. Mä nyt teen tämmöstä tumman muffinsia. Tai suklaasta tehty. Mutta nyt mä pistin ne kaksi ruokalusikallista. Ja nyt sekoitan näin. Mä sekoitin sitä tällä tavalla. Sen jälkeen mä aloin sekoittaa ylös alasin, että ei tule niinku suklaapaloja sinne. Kunnolla vai sitä aloitin sekoittaa? Sen jälkeen kun mä sekoitin ylös alasin, niin tältä näyttää ja se kaksi ruokalusikallista kakaojauhetta riitsi. Riitti. Mulla saattaa mennä vähän sanat sekaisin. Mutta sen jälkeen mä pistin taas puolen väliin. Ja sitten noita suklaanpalasia ei tietenkään tarvitse pistää päälle, tai sitä periaatteessa ei tarvitse pistää kokonaan, jos ei halua. Sitten kun mä pistän sen tällä tavalla, mä tietenkin tein pikkusen vielä valkoista ja nytten tummaa, mutta nyt mä pistän tämän suklaan tälleen päälle. Ja tää suklaa niinku antaa näön, niinku että se näkö olisi niinku hieno ja kans että niinku koristeluja saman aikaan maku kans niinku pikkusen on vähän maukkaampaa. Tässä olisi sitten tämä valkoinen, mitä mä tein tällä. Tältä siis näyttää, se on ollut noin uunissa 5 minuuttia. Niin kuin tässä näin. Tämä on ihana ja niin kuin näette, niin kuin se on semmoinen ihan korkea tuolta. Mutta sitten, tämä on nyt valmis, tämä on mennyt 15 minuuttia. Ja tietenkin aina kun ajan katot, että onko se kypsää vai ei ole, voit ottaa niin kuin hammastikulla sen ja niin kuin katsoa. Mutta nyt se on ihan kypsää. Ja siinä on se suklaa sitten. Ei ole sulannut ihan kokonaan toi suklaa. Ja tässä olisi sitten toinen vuoka. Mä tein tietenkin tän. Upealta näyttää, eikö? Sitten tässä on vielä tää toinen vuoka. 15 minuutin jälkeen näyttää tältä. Ja tässä kanssa näkyy se suklaa. Eli mä teen niinku vähän, jos on tota suklaata päällä ja vähän ei. Ja sitten tässä on vielä kolmas vuoka. Eli siitä tulee kolme vuokaa. Ja sitten yhdessä vuossa on noin 12 kappaletta. Sitä muffinsia tietenkin. Ja täältä näyttää sitten, kun se on kypsää. Suklaa näkyy kans tosta ja tuo toinen puolinen, siinä ei yhtään suklaata päällä. Sitten mä nostin sen näin. Ja mä en tiedä miksi, mutta mä koskin kädellä tuohon vuokaan, vaikka se on kuumaa. Mä unohdin ihan kokonaan. Mutta tässä nämä valkoiset ja muut. Mä teen silleen, että mä laitoin noin valkoiset
vähän tuohon pöydälle, koska mä aion koristella tämän niinku, tehdä silleen, että niinku, kaakaomuffinsi ja sitten toi ihan, missä ei ole mitään. Ja just tällä tavalla. Ja tältä se näyttää sitten, kun mä oon tehnyt sen. Just näin. Tosi hyvä ja ihan maukasta. Ja nytten mä voin aukaista teille yhden, mutta tää oli se eka. Eli jos haluatte tehdä puolet tästä aineksista, siitä tulee niinku yksi lautanen saman verran. Eli jos te teette puolet siitä aineksista, mitä mä tein. Ja sen jälkeen mulla on tää muffins, mä voin aukaista sen näin ja näyttää, että miltä se näyttää sisältä. Ja jos te haluatte aineksista vähän pienemmän tai pikkusen, niin voitte mennä katsomaan nuo muut videot, niin siellä kans on. Mutta nyt kun mä aukasen tän, ihanaa. Suklaata on kans tuolla sisällä, jos hoksaatte. Se on ihan pehmeä. Ja tosi hyvän makonen. Mä otin sen pois, mä en tiedä miksi. Mutta tältä se siis näyttää. Mä toivon, että tykkäsitte videosta. Ja jos tykkäsitte, niin tykätkää videosta ja tilatkaa kanava, jos te et ole vielä tilannut. Ensimmäistä kertaa näette mua. Ja painakaa kello, että teille tulee kaikki videot, joita mä pistän teille. Muistakaa testata tää. Mä lupaan jo tästä lähtien, että niin tää on oikeesti tosi hyvää. Nää on ihan upeet. Ja tässä tietenkin näkyy se suklaa. Ja nähdään seuraavassa videossa, rakkaat. Ja hei hei! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.